Moi kaikki! Tänään mä haluan näyttää teille mun kanteleen. Tämä on kantele. Tämä on kantele. Kantele on suomalainen perinteinen soitin. Kantele on soitin, koska sitä voi soittaa. Eli se on soitin. Perinteinen kantele on viisikielinen. Viisikielinen. Tämä on kieli. Kieli. Kanteleessa on perinteisesti 5 kieltä. 1, 2, 3, 4, 5 kieltä. 5 kieltä. Tämä kantele on ruskea. Ja kantele on tehty puusta. Ruskeasta puusta. Tämä on kanteleen varras. Varras kieli ja tämä on tappi. Eli kielet on kiinnitetty tappiin. Kielet on kiinnitetty tähän tappiin. Eli tämä kieli on kiinnitetty tähän tappiin. Metallinen tappi. Tämä on viritysavain. Sillä voi virittää kanteleen kieliä. Eli viritysavaimen laittaa tähän ja sitä voi kääntää ja virittää kieliä. Tässä pienessä pussissa on varakieliä. Varakieliä. Näitä voi käyttää, jos yksi kanteleen kielistä menee rikki. Menee rikki, sitten voi käyttää varakieltä. Kantele on Suomen kansallissoitin ja sen historia on ainakin yli 1000 vuotta vanha. Ehkä te kuulitte kanteleesta Kalevalasta, koska Kalevalassa henkilö nimeltä Väinämöinen käyttää kanteletta. Kun mä olin lapsi, mä menin kanteletunneille. Mä opin soittamaan kanteletta. Ekaksi me opittiin soittamaan. Väärinpäin. Tämä on oikeinpäin. Ekaksi otan tuolin ensin. Mä laitan kanteleen tuolin päälle. Eli ekaksi me opittiin soittamaan kanteletta tällein. Me soitettiin
niiden äänien nimet olivat punainen eli mansikka. Sen nimi oli mansikka. Toinen ääni oli sininen eli mustikka. Sen äänen nimi oli mustikka. Kolmas ääni oli, sen nimi oli keltainen eli lakka. Eli ne oli marjojen nimiä. Ja opettaja sanoi, okei, soita mansikka, mustikka, mansikka ja lakka. Lakka, mustikka, mansikka, lakka. Ja sitten me lapset tiedettiin, mikä ääni soittaa. Sitten kun me osattiin nämä äänet hyvin, me soitettiin lisää ääniä. Eli tälleen. 1, 2, 3, 4, 5. Ja näillä oli myös värinimet. Eli ruskea, harmaa, sininen, musta ja keltainen. Tässä paperissa on mun vanhoja muistiinpanoja, niin mä kokeilen, osaanko soittaa jotain. Eli nyt kuuntelette, mitä laulua mä soitan. Nope. Tää oli Jingle Bells. Kokeillaan uudestaan. Vähän. Sitten toisella puolella on hyvää syntymäpäivää. Tässä on vaan ekat 2 osaa, niin en tiedä sen jälkeen. Oho, nyt mä puhun nopeasti. Mä osaan vaan ekat 2 osaa hyvää syntymäpäivää laulusta. Eli kuunnelkaa nyt. Oi, ei näin. Ja sitten en tiedä, mitä sen jälkeen tapahtuu. Eli kiitos tosi paljon. Tämä oli mun kantele-esitys. Tämä on mun lapsuuden kantele. Kiitos kun kuuntelitte. Ja sitä voi pitää... Mulla on tämmöinen kassi, johon mä voin laittaa mun kanteleen, että se ei mene rikki. Eli tämä on kantele. Kiitos tosi paljon kun katsoitte tämän videon ja nähdään taas ensi videossa. Moikka!